Eli tämä on Kaverhaarin terästehtaan purkutyö ja tässä puretaan kaikki teräksen valmistukseen kuuluvat laitteistot ja rakennukset pääosin. Että tässä on iso määrä rakennuksia, joista muutama jää ehjäksi, esimerkiksi toimisto, ruokala, tämä porttikoppi ja satamatoimisto. Mutta sitten ne tehdasrakennukset, varastot ja semmoiset, ne puretaan kaikki pois. Ja tämä projekti on alkanut virallisesti helmikuun alussa ja tämä pitäisi olla valmis sitten ensi vuoden elokuun loppuun. Tämä niin kuin lähtökohtaisesti myydään kaikki laitteet, mitkä on myytäviä, toimivia. Ja se kaupankäynti on kesken ja sitten sen jälkeen, kun se on ohitte, eli saavutettu lopputulos, niin se loppujäljelle oleva osa, niin se romutetaan ja myydään romumetallina sitten eteenpäin. Jonkun verran on betonirakenteita, mitkä puretaan kanssa ja ne betonirakenteet murskataan ja se betonimurske jää sitten tähän tontille tasauskäyttöön. Sitten lisäksi tuossa on vielä tuo kuonakenttä, mikä on aika iso ja siinä on isot massat, niin sieltä erotellaan kaikki metalli pois ja se kuona jätetään sinne. Niin nämä massiiviset korkeat rakenteet, ne tuottaa päänvaivaa ja vaatii paljon suunnittelua. Että siellä ne varmaan ne haasteet on. Sitten on toinen haaste tietysti tuo massan siirto, eli siellä tulee isoja metallimääriä. Niiden nopea käsittely ja laivaaminen, niin se on oma haaste. Kierrätykseen tästä menee valtaosa, että se on hyvin pieni määrä, mitä jää niin kuin hyödyntämättömäksi jätteeksi. Lähinnä se on haitta-aineita. Ja täällä niin pääosaa näyttelee tämä metalli, teräs, ja se tosiaan menee uudelleen käyttöön. Eli se leikotaan täällä sellaiseen kokoon, että se voidaan viedä sitten tuonne lähinnä ulkomaille, Eurooppaan, ja osa voi mennä jopa Aasiaan asti, missä siitä valmistetaan uudelleen terästä sitten. Konekantaa, että meillä on niin kuin periaatteessa kaikkien pääkonemyyjien koneita käytössä ja aika pitkälle on tietysti tätä kaupankäynti, millä hintaa koneita saa ja miltä näyttää se jälkimarkkinointipuoli milloinkin, että se tuntuu vaihtelevan eri konemerkeillä aika paljon ja pyritään hankkimaan sellaista kalustoa, missä toimivuus on hyvä ja jälkimarkkinointi on kohtuullinen, edes kohtuullinen. Ja taas sitten varaosasaanti kautta hinnasto on sellainen, että se palvelee tätä alaa. Tosiaan nykypäivän koneet niin ne on rakennettu jo liian hienoksi, että niissä on varojärjestelmiä ja toisen kautta niitä hienouksia liikaa. Eli ei ne palvele tätä purkualaa mitenkään. Et siinä on niin kuin moneen työhön tarvittaisiin vaan sellainen rankka peruskone, jossa on paljon voimaa, paljon hydrauliikan litratehoja. Ja vähän sitä ylimääräistä hienosäätöä. Et ne on ne pullonkaulat justiin, mitkä ei toimi ja mihin ei tahdo löytyä sitten huoltoa. Eli on hyvin usein koneet seis ihan mitättömien toimintahäiriöiden takia.
siinä kohtaa, kun se laitetaan toimeksi kunnolla tuo homma, eli lyödään tavaraa romuksi, niin meillä varmaan kolminkertaistuu konekanta parhaimmillaan, ja täällä tulee olemaan varmasti 20 miestä töissä erinäköisissä tehtävissä.